Tuolla alkaa nyt sota-asia. Jekku sota. Me pommitamme tuota poliisiasemaa. Hei, sinä stupid! Valoa! Valo ei tykkää valosta. Hei, kuka sä oot? Kuka siellä on? Näkyykö se kamera varmasti? Hikko, hokko, hakko. Hakka. Hikko. Eevi hyökkäys! Ein! Run! Näin voitin Steven! Oi kameran eteen. Päivitetään vähän kallia. Ei tuohon. Nyt on koko kuvan. Tämä käsi suurentaa kaikki. Minä kosketan mini-radiopuhelinta tällä kädellä. Se muuttuu jätti-radiopuhelimeksi. Voitko koskettaa minua? En. Koska sinun päälläsi on pikkuauto. Voitko koskettaa minua? Kiitos. Kosketin jo. Mutta sinä et kasvanut, koska minä kosketan sillä. Blaine. Äiti. Maailman loppu on tullut. Tau. Näin tau. Taidio. Kaikki haluavat kaljaa, koska kaikki ovat niin juopoja, että haluavat kaljaa. Hei. Siksi kaikilla sotilailla on kaljapullo. Ketkä haluavat kaljaa? Minä voisin taikoa sitä. Ketkä haluat 100 kaljaa? Minä haluan minun pulloni on Akrakadabra! 100 muuta kaljaa! Sieltä alkoi 100 vahingossa Coca-Colaa. Hyvä. Stevie. Minä teen. Tää muuttuu. Se Stevie meni tohon. Nytten 100 kaljaa! Jättiläiskaljapullo. Possutorni. No, rakennettiin possutorni. Sitten. Nöf. Tai on täällä puukeihäällä tankista Coca-Cola, siis kaljatankki tai kaljapulloja, kaljaraketteja, kun ne sytytti kaljaohjuksen. Lyödäänkö sitä kaljaa? Jee! Kaikki haluavat kaljaa. Mainos. Kuka nyt ei haluaisi kaljaa? En saa nytten kaljaa. Tulkaa ulos katsomaan 100 kaljaa. Vartaloni räjähti. Ja pääsi. Hei Ei Steve, jäänyt. mene kuvauksesta pois, kun sinä olet haavoittunut. Mene vaikka medikin luo. Missä Medic on? En tiedä. No, voinhan minä muuttua silti vielä ohjukseksi, että voin käydä Medicillä. Kuka se Medic on? Medic. Sehän on lääkäri.
Menik. Nyt toi pieru. Kukas se ihmeen Menik on? Menik! Menik! Menik on tämä robotti, mutta Medik on lääkäri. Menik on tämä lobotti, joka lensi tuonne ties mihin. Kato mitä tällä Stevelle kävi. Mitä muuttui ohjukseksi. Totta heija. Totta heija. Totta. Stevie ohjus. Kato. Totta. Stevie ohjus. Kaikki kuolivat. Siitä lähtien, kun Stevie-ohjus osui Roomaan, kaikki roomalaiset sotilaat kuolivat, koska Stevie-ohjus tappoi heidät. Tää on tappajaohjus. Tää muuttui jättiohjukseksi. Coca-Cola! Onko sitä taas Coca-Cola? Vihaan Coca-Colaa! Mistä sinä tykkäät? En tykkää sinusta. Ainakaan. Se katkaisi tän pään. Ja nyt Stevie ei löydä enää omaa päänsä. Kato mitä se on. Hei! Älä pisti mun päälle! Äiti, täältä tulee kakkia ja pistiä! Tää pää oli melkein kakassa. Pyhän possu. Tasu nyt Suomeen. Mites niin? Ei kamera eteen. Suomi on mennyt. Kato mutta tää meni Medikin luokta sai. Medik teki tästä jättiläisomituisen Minä voitin kaljajuoppo. koirasotilaan. Minä tulen, Mediki, minä tulen ja sinut. Missä se Medik oli? Mä tiedän, se on lääkäri. Tässä on Medik. Tappoi Ja Medikin. sitten syntyi uudet roomalaiset, jotka tuhosivat tankin. Ja siitä lähtien taas roomalaiset kuolivat. Ja kuolivat. Mutta täältä tulee Medikkoira. Buh, buh, buh. Medikkin salainen robottikäsi, joka pelastaa koko maailman. Entä jos ei pelastakaan? Elätkää nytten. Sinut minä kaljamies elätän. Entä jos sinä elät? Ja teen sinulle hakuun. Ting. Vähän hiljempaa. Jekku de dekku. Jekku de dekku. Tää on Stevie. Mitä täällä tapahtui? Tuolla on ritsa, jossa lähetetään ohjus. Ei! Onko se oikea ydinpommi? On. Tää meni sen sisälle ja laittoi sinne kaljaa. Siellä puksatti kaljan räjähdys. Käkkä. Veil. Jekku de dekku. Valmistakaa tykki. Tuo valo ärsyttää, joten tuhotaan se. No, me yritetään laittaa tähän puita. Ne ei ikinä onnistu, kun ne valuu koko ajan. Kaikki esineet tippuu tästä ritsasta. Ei. Tää laittoi johtajan. Veil. Kato mikä nää aikoo ampua. Johtajansa. Ja päin mäntyä. Kato mikä nää nyt tajus ampua.
Stevie raketti. Ja sitten lähti taas pää. Stevie on kuolematon päämies, jolta lähti juuri pää. Ja se meni medikin luokse ja katsoi mikä pää sille annettiin. Medivapu. Miktikatpu. What? Mutta sitten sitten rakennettiin kauppatori. Sitten rakennettiin sodan jälkeen kauppatori. Ja sinne tuotiin talo. Ja yksi tyyppi teki kummallisesti Jekkudedekun. Sen nimissä sanon. Koska Maailman sitten ensimmäinen sana. jos joku ostaa tämän, siellä on vihreä ylinpommi TNT. Ja kukaan ei huomaa, koska siinä on medikoira. Haluatko ostaa tämän tynnyrin? Juu. Ostaa. Vihreä juska tuossa on. Tää ei kuollut. Ettäkää hänellä Tältä lähti vaan sticky grenade. Näin, bye bye. Bye bye ja tähän päättyy meidän sotatarina.